jäi siitä. Hyvä. Se. Sitten siitä se seuraava tänne päin sun tä. Tämä. Hei. Ja likempää. Näpä roikotaan, niin saat sieltä likempää tuolta. Niinku likempää vielä sieltä vasemmalta. Oota. Tää laittaa oikein lyhyellä, että ne voi olla tänne kuukaa. Onko muita oksia teitä? Onko muu? Ei ole yllä. Ei sitä, mutta siitä seuraava tukkuu. Se on semmoinen, että se pitäisi ottaa koko oksan pois. Sahata, sitten kun tuo... Siis tämä? Eikö? Tuolta. Tuo. Siitä. Onko tämä päivä? Ei. Häntuko? Sun pitää tehdä näitä omenoita, eikä muovita niitä. Hä? Sun pitää näitä omenoita ottaa, kun näitä vuonna. Tuossa on tuo tooli. Mä vielä omenatkin vähän. Siinä on muutama omena. Mä oon tuosta puusta purun. Tuolla on vielä muutama hassu omena. Ja tällä mä oon katkonnut oksia, niin kuin edellisen videolta huomaatte. Ja tuolta tuonne mui vietiin. Ja tuota. Tuonne meret on mennyt. Tuota. Ei muuta, korjataan ensi vuotta.